No niin, huomenta vaan kaikille. Kaikille Vesaskosken Pontus täällä Asun puolesta toivottelee teidät tervetulleeksi aloittelemaan tätä kevätkautta näissä tiistai-tehotunneissa. Ja tällä kertaa meillä onkin Perttu Salmenjoki puhumassakin erittäin tärkeästä asiasta, eli Microsoft Security Service Edgeistä. Eli nyt on ihan tätä cutting edge teknologiaa niin sanotusti, eli vähän mietitään, mitä sitä VPN voisi esimerkiksi korvata näillä Microsoftin palveluilla. Mutta eipä muuta kuin oikein antoisaa tuntia kaikille ja setti tallennetaan, eli voitte sitten jakaa sitä myöskin kavereille jälkeenpäin ja tallennus tulee sinne sivulle, mistä ilmoittauduitte myöskin tänne mukaan. Mutta ole hyvä, Perttu. Tervetuloa munkin puolesta tosiaan aihe näkyy ruudulla. Ääni kuuluu hyvin, eli käydään läpi Microsoft Security Service Edgeä ja erityisesti just, että miten sillä voidaan korvata VPN-ratkaisuja, tietenkin myös, että miksi niitä kannattaisi sillä korvata ja ylipäätään Zero Trust-arkkitehtuurista, miten se voidaan toteuttaa niin kuin Microsoftin tuotteella. Ja tässä lyhyesti vähän agendaa, eli käydään alkuun vähän, että mitä se Zero Trust ylipäätään on, ja sitten lähdetään siihen Microsoft-maailmaan ja käydään vähän summausta loppuun ja kysymyksiä ja vastauksia sitten myös. Tosiaan olen Perttu Salmenjoki ja olen tehnyt näitä IT-hommia niin kuin ihan nuoresta miehestä lähtien, eli eka NT, mitä mä oon joskus tunkannut, on ollut 3.51 ja silloin on ollut kyllä reippaasti alaikäinen, kun olen sitä käsitellyt. Eli muistan ajan ennen Active Directorya kuitenkin jopa. Mutta sitten on tässä viimeisen 4 vuotta sitten niin kuin vähän tuohon enemmän security-puoleen keskittynyt ja hypännyt tuolta niin kuin in-house IT-puolelta, missä mä tein alkupuolen urasta, niin nyt tänne palveluntarjoaja security-puolelle. Ja nyt tosiaan olen Netoksilla vetänyt pari vuotta meidän niin kuin palveluiden kehitystä ja nyt otin vielä tuon CISOn vastuut tuossa sitten myös tässä kuussa itselleni. Elikkä, ja tausta on siis tekninen, että on tunkannut jos jonkinlaista purkkia työurani aikana ja hallinnut niitä työasemia kuin verkkolaitteita kuin virtualisointialustoja ja myös pilveä. Mutta mennään eteenpäin. Eli mitä on Zero Trust? Ja sitä on periaatteessa selitetty seuraavin 3 prinsiipein. Eli on tämä, että tarkistetaan nimenomaisesti, niin kuin vapaasti suomennettuja, ehkä niin, ja mikä tunnetumpi on toi verify explicitly, eli aina kun ollaan yhteydessä johonkin, niin tiedetään, että kuka on yhteydessä johonkin. Ja tietenkin tiedetään myös, että millä tietoturvatasolla ollaan yhteydessä. Että onko niin kuin tavallaan, onko käyttäjä, kuka se sanoo olevansa, ei ole hyökkääjä siepannut identiteettiä, onko endpointilla ne tietoturvakontrollit ja se tietoturvatilanne, mikä me halutaan sillä olevan. Eli että siellä ei ole vaikkapa liian korkea riskitaso, että voidaan määrittää vaikka, että se riskitaso pitää olla medium tai alle, tai low tai alle, ja sitten sillä sitten evätä pääsy. Ja sitten tietenkin toi vähimpien oikeuksien periaate, eli use least privilege on tietenkin erittäin tärkeää, eli aina kun ollaan jotain tekemässä, niin käytetään niitä oikeuksia, mitkä riittää siihen niin kuin homman tekemiseen, eli että jos lisää vaikka käyttäjätilejä, niin ei oteta niin kuin, jos tehdään se on-prem puolella, niin ei ole niin kuin domain adminit tai enterprise adminit ajossa, vaan tehdään se niin kuin, vaikka rajatumilla delegoidulla oikeuksilla Entran puolella. Sitten käytetään jotain
niin kuin user adminia tai vastaavaa, ja tietenkin vielä sillä tavalla, että ne oikeudet ei ole niin kuin jatkuvasti ajossa, ja silloin kun ei tehdä admin-hommia, niin ei ole admineita, ja tietenkään että sama pätee myös tietenkin työasemia tällä tavalla, että jos olet työasemalla ja teet normiduunia ja muuta, et jatkuvasti 5 sekunnin välein asentele jotain uutta kilkettä netistä sun koneelle, mihin tarvitset admineita, niin ei sulla pitäisi olla sellainen local admineitakaan jatkuvasti ajossa, vaan ne on sitten sellaisia, mitä niinku tarvittaessa tietenkin otetaan käyttöön. Ja tämä tietenkin mahdollistaa sen, että kun näitä noudattaa, niin sit niinku tavallaan niinku pystytään paremmin turvaamaan sitä endpointteja ja ylipäätään sit, kun jotain tapahtuu, mikä on tuo viimeinen pointti, eli tuo assume breach, eli periaatteessa, että hallitaan niitä tietomurteet, oletetaan aina, että tietomurteja periaatteessa tapahtuu, ja koska me tiedetään, että tapahtuu, niin sitten meillä pitää olla niitä, niin kun noin 2 ekaa asiaa on tehty oikein, niin me tiedetään, että eka lähtee periaatteessa pääsyt, ja sitten vaikka olisikin siihen työasemalle jotain pääsyä tai muuta, niin ei ainakaan ne ole admineita, koska just sillä hetkellä ei sattunut olemaan adminit siinä, tai vaikka ollenkaan, kun on hallittu työasema, että asennus tulee aina sitä kautta, ja ylipäätään sitten niin kuin, jos kaikki adminit ja tällaiset on niin kuin, vaikkapa niin kuin just sen PIMin takana, vaatii vahvaa tunnistautumista, FIDOa ja tällaista näin, niin ne ei sitten mene niin kuin sen sileän tien sitten kun jotain tapahtuu, vaan hyökkääjä joutuu sitten niin kuin vielä tekemään jotain jippoja, jotta se saa niin kuin, tilanteen haltuun, koska siitähän siinä on kyse, eli niin kuin puolustajat haluaa tietenkin saada tilanteen haltuun, mutta samalla tavalla haluaa tietenkin saada myös niin kuin, hyökkääjä, ja siitä kappaillaan sitä, että kummalla se tilanne on hallussa. Ja tavoitteet on tietenkin myös vähän eri, eli hyökkääjä pyrkii pääsemään sinne, silloin se joku tavoite siinä silmissä, se on se data, se on se domain control, eli se domainin dominanssi, ja tietenkin sitten, jos siellä on alusta, minkä päällä se pyörii, niin sitten VMwaret ja backup-palvelimet siinä samalla, niin saadaan sitten se lunnaat sitten kivasti maksuun, kun sen aika koittaa, että päästään siihen vaiheeseen. Mutta tosiaan mennään seuraavaksi vielä vähän tuohon Zero Trustin historiaan, että miten se lähti liikenteeseen. Eli niin kuin IT:s yleensäkin, niin aika monet termeistä on aika vanhoja, eli ideat ja konseptit on aika vanhoja, niin näin on Zero Trustinkin suhteen. Eli jo 2000-luvun alussa ja 2005 tuli tämmöinen deperisaatio, eli tavallaan ajateltiin, että koska internet ja mobiili ja pilvi, niin semmoinen perinteinen perimetriajattelu niin tulee käymään vanhaksi. Ja sitten 2009 tuli tämmöinen termi, Zero Trust-termi eka kertaa herätteli tosiaan Forresterin mallin kautta, ja siinä just tosiaan nimenomaan turvallinen pääsy kaikkiin pääsyihin, least privilege-strategia, ja koko aika tarkastetaan verkkoliikennettä, että onko niinku yhteydet, onko se liikenne sellaista, mitä voidaan hyväksyä. Sitten tietenkin Google nosti omaa profiilia ja toista omaa ajatteluaan hyvin tällaisella pilvisentrisellä mallilla. Eli nehän ajattelee silleen, koska ne tuottaa kaikkia palveluita nettiin, ja sitten tavallaan se just nimenomaan se tieto, turvataan nimenomaan se käyttäjäidentiteetti ja se konteksti sen verkkolokaation sijaan. Ja se oikeastaan toisen sillä tavalla popularisoi sen Zero Trustin, ja myös Google omalla toiminnallaan demonstroi, että okei, että tämä toimii, että tälleen voi tehdä. Toki on sanottava se, että se mikä toimii Googlella ei välttämättä toimi jollakin
niin kuin PK-yrityksellä tai edes keskisuurella suomalaisella yrityksellä, että Google on kuitenkin huomattavan isot resurssit niin kuin tehdä asioita. Ja sitten 2018 tosiaan NIST, eli Jenkkien standardointi-instituutti, niin tuli sitten niin kuin tämän Zero Trust Framework-arkkitehtuurin kanssa julki, ja sitä pitkälti ollaan niin kuin nyt ajettu niin kuin nykyhetkeen, että se on niin kuin toki kehittynyt ja muuta, mutta se on se niin kuin, ja ne himmelit, millä sitä tehdään, niin on niin kuin kehittynyt, ja siitä oikeastaan niin kuin just tänään puhutaankin siitä, että mitä se on se, niin kuin se leading edge-teknologia, millä sitä kannattaa tehdä, ja miksi se olisi vaikka just toi Microsoft SSC, mikä munkin mielestä on tosiaan niin kuin just sitä ja leading edgeä. Eli mennään vielä katsoa NISTin alkuperäistä kuvaa, niin täältä se Zero Trust niin kuin tämmöisellä niin kuin teknologia-agnostisesti tarkoittaa. Eli siellä on jotain käytänteitä, eli siellä on joku käytännön moottori, jotain admineita, jotka hallinnoi niitä käytänteitä, eli että minkä käytänteiden perusteella niin annetaan pääsyjä ja evätään pääsyjä ja mitä ne adminit siellä tekee, kun tavallaan luovat niitä käytänteitä. Sitten on tietenkin käyttäjiä, endpointtia, tietoturvaa, monitoroidaan sitä, on data securityä. Ja sitten siellä on se engine, eli moottori, joka tekee sitten sen niin kuin enforcea, eli siis niin kuin tekee ne käytänteet toteen. Eli pääsy joku sallitaan tai ei sallita, tai jos on olemassa oleva niin kuin pääsy, niin sitten se blokataan, kun joku tuolla niin kuin tilanne muuttuu, vaikka niin kuin, päätelaitteen riskitaso kasvaa. Ja näinhän se periaatteessa niin kuin toimii. Ja kun tätä miettii, että okei, tämä on ollut silloin 2018, ja sitten miettii, että okei, mitä tämä Microsoft-maailmaa, mitä Microsoft on tätä niin kuin ajatusta lähtenyt niin kuin tekemään. Jos miettii niin kuin vaikkapa on-prem AD:ta, niin aika niin kuin maltillisesti, koska siellähän on tavallaan se eri ideologia, eli siellä tavallaan se pääsy, eli verkkopääsy on noin periaatteessa aina olemassa, että sitä ei niillä Microsoftin komponenteilla juurikaan tehdä, paitsi ehkä niin kuin palomuurilla ja tällaisella voi tehdä jotain, mutta lähtökohtaisesti siellä ei ole tällaista policy enforcement pointtia, tällaista moottoria, joka niin kuin niitä pääsyjä vastaavalla tavalla tekee. Mutta sitten tuolla pilven päässä meiltä löytyy conditional access. Ja sehän on just tätä. Ja conditional access policyt, eli conditional access käytänteet on juuri niin kuin tätä korea. Eli sitten kun mennään katsoa, että miltä tämä näyttää niin kuin Microsoftin teknologioilla, niin sitä siellä näkyykin jo nippu niin kuin aika tuttuja teknologioita. Eli sieltä löytyy tuolta Decision Point puolelta conditional accessia, Defender for Cloudia, Intunea, uusimpana Security Service, mistä puhutaan tänään, ja sitten tosiaan Microsoft Sentinelia. Eli kaikkialla täällä voidaan tehdä niitä tavallaan niitä päätöksiä. Ja sitten tosiaan täällä alla on sitten ne, mitkä sitten laittaa ne päätökset toteen. Eli Entra Conditional Access tosiaan voi sallia ja antaa pääsyjä. Defender for Endpoint voi myös tehdä näin. Sillä voidaan tosiaan eristää työasemaa ja muuta, ja sitten kun se on tehty, niin ei bitti liiku. Ja tosiaan Intunella myös, ja Security Service on täälläkin. Ja täällä oikealla, tuolla Information Pointit näkyy, että mistä sitä niin kuin dataa niin kuin tulee. Tämä on tosiaan NISTin sivuilta tämä kuva, niin täällä on täällä on toi Tenable ja Mandiantti tässä niiden Refe-arkkitehtuurissa, eli muutama tämmöinen ei-natiivi Microsoft-teknologiankin tähän uinut, mutta niin kuin muutenhan tämä on ihan niin kuin puhdasta Microsoft-kauraa, mitä täällä on. Eli Entra on IAMI, ja toki siellä on se AD taustalla yleensä melkein aina, se on yleensä aina hybridi deploymentti. Kuitenkin MFA tulee tätä kautta, governance tulee Entra ID governance kautta, eli että onko niin kuin identiteetin elinkaari sellainen, että sen ylipäätään pitäisi olla ajoissa ja ne pääsyt tavallaan myönnetty sen governancen kautta sille identiteetille. Ja sitten endpoint security puolella on sitten taas nämä
tutut asiat, eli on Intune, Defender for Endpoint ja Global Secure Access Client. Eli se SSChän tarvitsee siis endpointille clientin, ja se on tämmöinen, clientin nimi on Global Secure Access Client. Ja tämä on siis Windowsilla ja Macillä, ja sitten mobiililaitteella se klientti on itse asiassa niin kuin Defender for Endpoint, eli silloin koska mobiililaitteella voi olla vain yksi VPN-softa aktiivisena, ja se Defender for Endpointissa on jo se VPN aktiivisena, koska sen pitää siellä laitteen sisällä käy läpi kaiken liikenteen, niin joten jos haluaa VPN-putke, jos pitää olla Defender for Endpoint ja haluaa VPN-putken jonnekin, niin ainoa vaihtoehto on niin upottaa se sinne Defender for Endpoint-softaan sisälle. Tai sitten hän olisi ollut tietenkin voinut tehdä edellisen softan, mutta sitten sä et voi ajaa Defender for Endpointia enää. Eli ymmärrän miksi, että tämä oli se tavallaan se suunta, mihin siinä lähdettiin. Saa nähdä, että tuleeko joskus omaa softaa, vaiko ei, niin kuin erillistä softaa. Tuosta clientista vielä ehkä sen verran voisin mainita, että koska kuten tiedämme, niin Microsoft kehittää tosiaan, tai Windows on Microsoftin kehittämä käyttöjärjestelmä, joten he ovat jo viestineet, että se GSA-agentti tulee uimaan sinne käyttikseen sisään jossakin vaiheessa. Sitten ei tarvitse enää sitä miettiä, että jaellaanko tämä varsinainen agentti erikseen ja miten sen elinkaari ja kaikkea tällaista, niin ei tarvitse enää miettiä Windowsilla, vaan se hoituu sitten niin kuin samalla tavalla kuin Defenderikin on natiivisti Windowsissa ja niin sitten tulee tuo GSA-agenttikin sinne uimaan. Varmaan veikkaus sen, että eiköhän se tämän vuoden aikana johonkin releasiin ui. En ole ihan viimeisimpiä katsonut, että ovatko kommunikoineet tämän suhteen jo jotain aikaikkunaa. Joo, ja sitten tosiaan analytiikkapuolella tuolta tulee sitten tietoa tosiaan Sentinelistä tai Entra ID:stä, Defender of Cloudista, SSC:stä, ja tosiaan, kuten sanottu, niin tuonnehan voi uida mistä vaan sitä tietoa, että se voi olla, jos se on vaikka kone, joka on jossakin AWS:n päällä, ja siellä on jotain tietoturvatyökalua, on Defender of Cloud tai jotain muuta, niin sieltä voi tulla lisää tietoa siihen, tai ja nämä tietoturvatuotteet työasemilla voi olla toki vaikkapa jotain ihan mitä tahansa muutakin kuin Microsoftin tuotteita. Sillä ei ole tavallaan sillä tavalla väliä, mutta tämä on tämä REPE-arkkitehtuuri niistiltä nimenomaan just tällä Microsoftin teknologialla. Ja tältä se siis käytännössä näyttää. Tämä dia näkyy hyvin, mutta siinä on tosiaan vastaava vähän eri tavalla kuvattuna, eli tuolla vasemmalla on ne laitteet, jos on se ohjelmisto, eli se on se Global Secure Access, tai sitten Defender for Endpoint. Meillä on jotain käytänteitä konfattuna sinne GSA-portaalin päähän, niin sitten ne automaattisesti valuu sinne agenteille. Ne on nimenomaan käyttäjiä koskevia käytänteitä. Ja sitten yksi vaihtoehto meillä on toinen vaihtoehto, että jos meillä ei ole kykyä tai halua jostakin syystä jakaa niille laitteille sitä GSA-agenttia, mutta me halutaan siltikin tarjota sille pääsy sinne SSC-verkkoon, niin sitten meillä voi olla verkkolaite, josta reititetään sitten se haluttu liikenne sinne SSC-verkkoon. Ajatellaan vaikka, että meillä on täällä jo vaikka jotain Linux-desktoppeja tai jotain vastaavaa, ja siihen ei ole vielä agenttia. Ja me halutaan, että niistä pääsee vaikka johonkin järjestelmään syöttämään jotain tietoa tai jotain vastaavaa, niin sitten me hankitaan tämmöinen laite, ja sitten se reitittää sen kaiken halutun liikenteen suoraan sinne SSC-verkkoon. Totta kai on sanottava, että tämä tämmöinen ajattelu, että meillä on se verkko, josta liikenne menee SSC:ään tavallaan ilman sellaista, että meillä on se moottori, mitä tässä aikaisemmassa kuvassa oli tämä Policy Decision Point,
ja niin kuin tavallaan enforcement pointti, niin sehän luonnollisesti ei ole sitten enää zero trustia. Että jollakin meidän pitää silti niin kuin miettiä sitten niin kuin se, että millä ne niin kuin tavallaan ne verkossa olevat laitteet on. Ensinnäkin, että siellä ei ole mitään ekstra laitteita, ja toisaalta, että se niiden tietoturva on sillä tasolla, että, niin kuin, että niissä ei ole sitten sitä pahuutta hyökkääjää, joka saa samalla pääsyn. Eli tietysti luonnollisesti en tätä suosittele, mutta seuraavassa diassa se vielä korostettunakin. Mutta se, miten Microsoft on tämän SSE-arkkitehtuurin tehnyt, että siellä on käytännössä niin kuin kolme niin kuin eri tällaista tunnelia ja yhdyskäytävää. Eli ne on pilkkonut sen kolmeen. Toi ylin on tämmöinen Microsoftin omalle liikenteelle tehty yhdyskäytävä. Microsoft kutsuu sitä, se oli alun perin M365 Traffic, nyt se on Microsoft Traffic, mikä tarkoittaa, että mä näytän myöhemmin portaalit, mutta tarkoittaa sitä, että Microsoftin tahtotila on ehkä niin kuin se, että jos tavallaan on joku niin kuin Microsoftin palvelu, mitä ne itse tuottaa, on, että ne ylläpitäisi sitä IP-avaruutta ja niitä konfiguraatioita, sitä kutsutaan niin kuin traffic-profiiliksi, ne ylläpitäisi sitä ja pitäisi huolen, että siellä on ne kaikki IP:t ja asiat, mitä tarvitaan siihen, että se Microsoftin liikenne kulkee putkea pitkin. Ettei käy niin kuin tavallaan organisaatio tarvitse itse miettiä, että mitä IP-avaruuksia vaikka Teams käyttää, mitä joku Dynamics tai joku tällainen näin. Dynamics ei siis tällä hetkellä ole tuettuna, mutta heittona olettaisin, että varmaan niin kuin, voisi olla niin kuin organisaatiolla niin kuin tämmöisenä niin kuin ykkösenä listalla. Tai Dynamics ei ole siis tuolla Microsoft tunnelissa tuettuna. Tällä hetkellä, jos haluaisit Dynamics-liikenteen sinne saada, niin sä joutuisit itse konfaamaan sen nimenomaan tuon Internet Access-tunnelin kautta. Eli määrittämään ne IPt ja niin edelleen sitä kautta. Ja sitten on vielä tuo Private Access-puoli. Tai niin, no Internet Access on tosiaan se puoli, jossa on niin kuin, tavallaan voi olla mikä tahansa internetissä oleva palvelu. Eli niin kuin on sitten vaikkapa Facebook tai tämä uusimpana tämä DeepSeek, mistä on nyt, mikä tällä viikolla julkaistiin, että jos haluaa sinne menevän liikenteen tarkasteluun tai muuta, niin ja tietenkin myös tällä pystyy sen tietenkin myös eväämään sen liikenteen sinne. Että ja sitten kaikki mitä teillä on SaaS-kilkkeitä ja muita, niin voitte tehdä suoraan, niin kuin, että se liikenne menee niin kuin tämän kautta. Tässäkin on vielä niin kuin sillä tavalla niin kuin rajauksia, että tuo ei niin kuin toimi niin kuin mobiililaitteella vielä tuo Internet Access-puoli oikein kunnolla, mutta varmasti on tulossa niin kuin sekin tuki siihen kunnolla. Mutta Private Access toimii, on sitten se viimeinen osainen tästä, ja se on sinällään, se on juurikin se VPN:n tappaja. Eli Private Access periaatteessa toimii hyvin samaan tapaan kuin tämä Entran tai Azure Active Directoryn AppProxyt. Nythän ne on Entra ID AppProxyja, varmaan taitaa olla se nimi. Eli sillä pystyttiin se HTTPS-liikenne mahdollistaa sinne on-premiin. Ja sen sijaan, että ne olisi niitä proxy-palvelimia, niiden nimi on nykyään konnektoreita, toimii hyvin samalla tavalla, mutta siinä ei oikeastaan mitään merkittäviä niin kuin verkkorajoitteita enää ole olemassa. Eli niin kuin voi niin kuin, se voi olla mikä tahansa eksoottinen portti, niin kuin, mitä voidaan avata sinne on-premiin. Ja se on-premi tässä tapauksessa voi olla niin kuin myös yksityinen pilvi, vaikka AWS joku verkko, jossa on joku palvelu, johon halutaan sallia pääsy, mutta ei haluta avata internettiin mitään. Ja se, miten toimii tuo konnektoriteknologia, niin se on niinku, tai kaikissa
kaikissa tällaisissa Zero Trust-ratkaisuissahan ei ole sitä mallia, että mitään ei tulisi internettiin kuuntelemaan liikennettä, vaan joissakin se tavallaan on siinä rajalla on joku tämmöinen konnektoria vastaava ratkaisu, joka sitten ottaa vastaan yhteydenottopyyntöjä ja sallii sitten niitä eteenpäin. Mutta se, miksi tämä Microsoftin ratkaisu on mun mielestä niin hieno, on se, että kun me halutaan sallia jotain tuolta on-premista meidän käyttäjille, niin meillä ei ole mitään sellaista, mikä internettiin olisi auki. Mitään porttia ei ole auki internettiin siellä on-premissa, vaan toi konnektori on yhteydessä tuonne Entraan SSC:hen ja se niin kuin pollailee sieltä, että onko yhteydenottopyyntöjä sinne on-premissa sijaitsevaan palveluun, ja jos on yhteydenottopyyntö, niin sitten se niin kuin avaa sen VPN-tunnelin sinne ton niin kuin SSC:n yli. Ja käy hyödyntämään sitä Microsoftin globaalia tämmöistä niin kuin backbonea, mitä kautta se liikenne sitten kulkee. Eli sehän tekee siis siitä, niin kuin, tai siitä se, niin kuin se hienous tulee, koska silloin ei ole niin kuin sitä sellaista asiaa internetissä, mistä niin kuin organisaation tarvitsisi miettiä, että tarvitseeko tätä patchata. Toki niin kuin tuo konnektor asuu siellä on-prem-verkossa ja muuta, ja siihen se on niin kuin Windows-palvelevalla pyörävä kilkeä ja muuta, ja se päivittyy siinä se Windows-palvelimen ohella ja muuta, mutta ei ole mitään sellaista niin kuin Linux-appliancea, joka kuuntelee verkossa jotain liikennettä, johon on 0 päiviä, jota pitää patchata. Sitten siis tavallaan se asia, mikä sitten oikeasti kuuntelee sitä niin kuin kuuntelee ja ottaa nyt yhteydenottopyyntöjä vastaan, niin on sitten se, niin kuin se Microsoftin Entra SSC endpointti, johon se teidän endpointti on yhteydessä. Eli se on yhteydessä sinne niin, ja se sitten reittää liikenteen, mutta Mikkis hoitaa täysin sen patchaamisen. Eli tämä on se merkittävin asia tässä näin, koska kuten olemme huomanneet ja kuten tiedämme, niin jos teillä on mitään sellaista internetissä olevaa ratkaisua, jossa on portteja auki, ja ne on tyypillisesti just tämmöisiä Linux-applianceja, niin niissä on sellaisia tyypillisiä haavoittuvuuksia, ja hyökkäjät on viime aikoina, viimeisten vuosien aikana tullut todella hyväksi niiden haavojen löytämisessä, ja yhä enemmissä väärin niin kun ne on nimenomaan 0 päiviä, joita hyödynnetään. Ja siksipä niin kuin tämä ratkaisu tai tämän kaltainen ratkaisu on niin kuin mun mielestä niin kuin ainoa keino pysyä suojassa siltä niin kuin sellaiselta hyökkäyksiltä. Tai sellainen muuten se on niin kuin vääjäämätöntä periaatteessa, että sellainen niin kuin tapahtuu. Toki jos sä tavallaan tiedät, että se tapahtuu, että sitten se teidän niin kuin Legacy VPN:ssä tullaan sisään, tiedät, että se on niin kuin vääjäämätöntä, niin sitten sä voit tietenkin niin kuin sillä assume breach-mentaliteetilla rajata sitä impaktia. Tiedät, että okei, no sen jälkeen pitää vielä tehdä pari hyppyä ja tällaista näin, ennen kuin pääsee sinne kriittiseen dataan kiinni. Mut sanoisin siltikin, että niin kuin, koska se on niin vääjäämätöntä, niin pyrkisin mitikoimaan sitä riskiä ja tekee migraatio johonkin niin kuin ratkaisuun. Esimerkiksi tähän, ja niin kuin nimenomaan niin kuin tähän on itse perehtynyt, niin tätä kyllä suosittelen voimakkaasti. Eli mennään, ja tosiaan tuossa näkyy oikealla noi tuotteet vielä, että se on siis tarkoittaa lisenssiä, eli mikäli lisenssi tämän niin kuin mahdollistaa, niin tuo Microsoft-trafikki tosiaan kuuluu Entra ID P1 ja P2, eli melkein jokaisella organisaatiolla on siis, että ne saavat tuon Microsoft-liikenteen sinne siirrettyä tämän puolelle, ja tämähän siis suojaa tosi merkittävällä tavalla sitä teidän niin kuin Microsoft-työkuormia. Suosittelen ehdottomasti ottaa käyttöön.
tosiaan sillä huomiolla, että mobiililait, jos haluat täydelleen niin kuin päälle täysin, niin sit pitää olla se mobiililaite ja se Defender endpoint, että ei riitä pelkkä Entra ID P1 ja P2. Aika monella kuitenkin varmaan myös käyttää mobiililaitteella Teamsia ja sun muuta. Ja tosiaan vielä sillä huomiolla, että ihan kaikki liikenne ei ole vielä tuon liikenneprofiilin, niin kuin traffic profiilin alla. Mutta sitten tosiaan niin tuo Internet Access vaatii Entra Internet Accessia ja Entra Private Access, niin kuin sitten on se, millä toi Private Access-puoli hoidetaan. Ja nämä on tosiaan käyttäjäkohtaisia lisureita, eli taisi olla jotain sellaista 5 euro hintaa, ne on per käyttäjä yksinensä, ja sitten on se Entra Suite, mikä on sitten vähän päälle 10, missä on ne molemmat, ja sitten vielä Entra ID Governance, niin sitten saa sitä täysin ajettua sieltä Zero Trust-mallia, koska sitä governancehän tarvitsee olla, koska muutenhan teillä todennäköisesti on sitten joku käyttäjä, joka on ehkä joskus on ollut validia, että se on olemassa, ja sillä on ollut hyvä olla pääsyjä, mutta se joskus on voinut olla vuosi 2 sitten, eli sen takia sitä governancea tarvitaan myös tietenkin siinä. Ja nyt sen saa niin kuin aika hyvä kombo tuo Entra Suite. Mutta tosiaan silleen, että aika monessa organisaatiossa on varmaan niin, että on tehty hyvää siirtymää jo niin kuin tavallaan noihin pilviratkaisuihin ja muihin, niin todennäköisesti vaikka tuota Private Access-puolta voi lähteä silleen, että ottaa tuon mikrotrafiikin kaikille, sitten Private Access vaan niille, jotka tarvitsee sitä on-premissa olevaa ratkaisua, ja sitten vielä tuo Entra Internet Accessia, niin ehkä niin kuin, sitten voi koeponnistella myöhemmin. Niin ehkä tekisin itse, että siinä on ehkä myös se tavallaan se niin kuin maturiteetin taso, että niin kuin mun mielestä tuo microtraffic ja on-prem, ne on niin kuin sillä tavalla maturalla tasolla tuo Internet Access vielä niin kuin puoli niin kuin kehittyvää puolta, että saavat sen nimenomaan myös niille mobiililaitteille kuntoon. Elikkä vielä yksinkertaisesti siellä on SSC-pääsyhallinta, laitteet ja identiteetit ja tosiaan tuo yritysverkkopuoli, niin mä sanoisin, että älkää lähtikö tekemään sitä sillä tavalla, että hei, että okei, ei tarvitse ajalla agentteja ja muuta tehdä vaan näin kuin yritysverkkoratkaisulla, että niin meillä olisi toimistolla joku, niin se pääsee SSC. Älkää tehkö niin, että se on vaan niin kuin sitten tuossa niin kuin tavallaan ei vaan ole mahdollista saada ja on pakko se jakaa se joku pääsy, niin sit se voi toteuttaa. Ja sitten tosiaan, miltä se niin näyttää, tai niin kuin, mitä keskeisiä skenaarioita ja käyttötapauksia on. Eli just nimenomaan voi korvata tuommoiset vanhat VPN:t. Ehkä kuriositeettina voi sanoa sen verran, että termi Next Gen Firewall täytti just viime vuonna 20 vuotta, eli on 20 vuotta vanha termi, ja se tietysti vähän hauskalta kuulostaa näin tälleen, että voiko joku 20 vuotta vanha asia olla Next Gen, ja siinä on toki niin kuin, on tullut vähän uudempaakin aaltoa, mutta sekin alkaa olla jo yli 10 vuotta vanhaa, niin kuin nekin jo Next Gen asiat siellä palomuuripuolella. Eli kyllä se on niin kuin mun mielestä ihan perusteltua, että ne teknologiat korvattaisiin tämmöisellä, niin kuin, mitä mä mielen, että on legacyä, eli legacy firewallit ja legacy VPN, että nämä näin, niin korvataan tämmöisellä niin kuin bleeding edge-ratkaisulla, joka niin kuin on huomattavasti huolettomampi, ja sitten toisaalta se on niin kuin jo sitä tuttua teknologiaa, eli se condition access-puoli, mikä on, niin kuin, toimii isona moottorina SSC:nä, niin se on, niin kuin, se on niin kuin, silleen, niin kuin jo aika monen organisaatiolla aika tuttua, että miten se toimii. Ja sitten tosiaan tuolla saadaan niin kuin vähennettyä sitä riskiä, niin kuin olen sanonut, ja tosiaan sit sillä saa tosiaan sen MFA:n, vaikka FIDOt, suoraan niihin verkkopääsyihin, mitä siellä on-premise on. Eli jos vaikka teillä on vaikka domain controlleri, jonne joskus pitää admini mennä RDP sisään, niin te voitte laittaa silleen, että okei, se putki aukeaa, kun tämä admini käyttää niin kuin todentaa itsensä tuolla FIDOlla. Ja mitä ikinä muita vaatimuksia haluattekaan laittaa, voitte laittaa vaikka lokaatiovaatimuksia ja kaikkea, että niin kuin ei sinällään niin kaikki ne kyvykkyydet, mitä Condition Accessa on, niin löytyy niin kuin tähän, että ratkaisu tukee sitä. On tosiaan niin kuin helppo ottaa käyttöön, ja tosiaan tuetut on Windows, Android, Mac OS, iOS, Linuxilla ei ole vielä tuettu,
Mac ja iOS on Previkassa vielä, mutta niin kuin toimivat sinällään jo. Ja kuten sanottu, Android ja iOS, niin se on se Defender for Endpoint-paketti. Ja tällä saa nimenomaan sen M365-ympäristön suojattua, eli että sitten niin kuin lisäsuojaa sitä vastaan, että kun viime vuosinahan on tosiaan noita tokeneita varastettu ja niin kuin nyt on niin kuin loppuvuodesta tuli niin kuin hyökkäyksiä, missä ollaan jopa sitä Mikkiksen MFA:takin onnistuttu niin kuin ohittamaan niin kuin protektamalla sitä niin kuin sitä MFA tokenia ja sitten se myös on jotkut tutkijat julkaisivat myös tiedon, että se device compliance-puoli, että sitäkin oltaisiin pystytty ohittamaan. Ja tämä vaan tarkoittaa sitä, että ei voi olla mitään niin kuin yhtä tämmöistä teknistä kontrollia, että on sitten joku MFA, device compliance, tai estää, niin kuin, että ei ole mitään sellaista yhtä, mikä suojaisi ihan takuun varmasti, pommin varmasti teidän organisaation niin kuin silleen, niin kuin ajasta nyt ikuisuuteen, vaan että niitä kerroksellisuutta pitää aina niin kuin laittaa, että siellä pitää olla niin kuin ne perusta kunnossa niillä endpointeilla, ja sitten siihen rakennetaan niin kuin niitä, just least privilege ja muuta, että se on niin kuin se ainut keino, että mitään sellaista niin kuin taikaluotia ei tosiaan tähän ole. Toivottavasti seuraavaksi näyttää vähän, että miltä se näyttää. Eli mä avaan jaan ton selaimen, niin sitten näette sen. Noin, katsotaanpas tätä. Tämä näyttää oikealta. Eli ollaan tosiaan entra.microsoft.comissa. Täällä on dashboardi. Ja tosiaan mulla on tässä vain yksi laite kiinni, kun tämä on demoympäristö, mutta täällä niin kuin näkyy periaatteessa nämä, mihin ollaan oltu yhteydessä, mitä liikenneprofiilia käyttäen, ja onko ollut, ei ole private access tässä päällä, niin ei ole sitä, mutta näkyy niin kuin, tämä on, se miten tämä on niin kuin, myös niin kuin erinomainen on nimenomaan tämä niin kuin logitus ja troubleshoottauspuoli, sehän ei ollut kovin hyvä siellä approx-puolella, mutta tässä se on niin kuin, tässä on tosi timanttinen. Ja täällä on tosiaan kaikki konfiguraatiot löytyy täältä tämän GS-sanalta, paitsi sitten condition access ruuvataan siellä. Eli täällä on nyt nämä liikenneprofiilit näkyy, mistä puhuttiin, että tämä on se, niin kuin se jaottelu, se näkyy täällä käyttöksessä. Ja täällä niin kuin huomaa, että on niin kuin traffic policeja Microsoft-liikenteelle, nämä on niin kuin Microsoft ylläpitää näitä, eli täällä näkyy, mitkä on nyt tällä hetkellä niin kuin tuettuja, Exchange Online, Skype for Business, Teams, SharePoint Online, OneDrive ja sitten sekalaista M365-tauhkaa. Ja tän enempää ei ole tuettua, mutta näitähän tänne pikkuhiljaa ui. Ja se, mikä näissä on hyvä puoli, kun Microsoft kun näitä ylläpitää, että jos mietitte, että te itse ylläpitäisitte sitä internet-puolella, ja sitten kun Mikkis muuttaisi jotain, te joutuisitte korjaamaan sitä, että se pääsy, jos te varsinkin muut olisi blokattu, niin te joutuisitte niin kuin korjaamaan. Mutta kun Mikkis ylläpitää, niin sitten se tavallaan, kun ne niin kuin sitten vastaakin siitä, niin se on niin kuin hyvä puoli tässä näin, että kun nämä on kuitenkin niiden käsissä, että mikä näistä niin kuin muuttuu ja muuta, niin sitten niin että se on niin kuin Microsoftin ylläpitämä. Se helpottaa elämää, kun tätä käyttää. Ja tämä tosiaan aika hyvin toimii, ja jos miettii, että vaikuttaako se mitenkään suorituskykyyn tai tällaiseen, niin ei juurikaan, koska se on kuitenkin niin kuin periaatteessa, niin kuin, mä uskoisin, että se on pitkälti sama backbone, missä se data muutenkin siellä liikkuu verkoissa ja muuta, että sieltä on vaan lohkottu tällä SSC:lle oma kaista ja muuta, että siinä ei se niin kuin vaikutukset suorituskykyyn tai viiveet ja tämmöiseen niin on niin kuin vähäisiä tai olemattomia. Et se sinällään niin kuin on hyvä.
Ja tosiaan toi Private X-puoli toimii kanssa niin kuin, kyllä niin kuin tosi hyvin, ja Internet Xkin toimii, että ei siinä sinällään, niin kuin, että siinä on vain jotain rajoituksia vielä mobiililaitteella. Ja tosiaan siellä voi tehdä niitä sallivia ja blokkaavia pääsyjä. Ja täällä on sitten erikseen niin kuin paikka, mistä ohjataan, mistä haetaan niin kuin ohjelmat. Eli täältä voi suoraan ladata tämän klientin, ja sitten kun tämän lataa, niin siellä on sitten joku semmoinen avain tai muuta, että se tietää tavallaan just, että se on niin kuin siihen sun tenanttiin tämä klientti. Mutta ja sitten tämä on se, minne korvataan ne remote-verkot ja muuta, että jos meillä olisi niitä ja tänne tehtäisiin noita private networkkeja. Ja sitten täällä voi tehdä tosiaan tämmöisiä, niin kuin mulla on tuo testikäyttäjä, mulla ei tää on päällä, mutta mä joskus testailin, että testasin testikäyttäjä Brutely, niin mä testasin blokata tuon chucknorris.comin. Se toimii ihan kiltisti, toimii aika nopeasti, meni päälle myös. Ja sitten tosiaan, kuten huomaatte, kaikki ominaisuudet ei ole ihan vielä niin kuin valmiita, eli tänne on tulossa myös jotain alertteja. Oletan, niin kuin, että jotenkin, että järjestelmä alhaalla tai joku security alertti-tyylisiä asioita ei ole vielä. Täältä tosiaan näkyy sitten niin kuin tämä liikenne aika tarkkaankin. Eli tämä on tietenkin tämä on ehkä se yksi syy, minkä takia se internetpuoli ei ole vielä tuotu sinne mobiililaitteisiin myös, koska sen SSC:n käyttöönotto mobiililaitteella, kun se on se Defender for Endpoint puolella, se tapahtuu käytännössä vaan tämmöisellä niin kuin Intune-poliisilla, että se otetaan käyttöön, ja se ei käyttäjälle tällä hetkellä näy millään tavalla, ja kuten tiedämme, että käyttäjä saattaa kiinnostaa, jos yhtäkkiä niiden kaikki internetliikenne niiden mobiililaitteella päätyykin tällaiseen niin kuin, yrityksen haaviin ja tarkasteluun, niin mä uskoisin, että se on se syy, minkä takia se ei ole se ominaisuus vielä niin kuin, rollattuna, koska ihan hyvästikin syystä se käyttäjä kiinnostaa, ja se on muutos tavallaan siihen, että mitä sitten, kun sä menet katsoa vaikka Defenderin ja privacy-puolen juttuja tai sun MDM-hallittua mobiililaitetta, niin siellä kerrotaan, että mitä kaikkea niin kuin näkyy ja niin kuin mitä kaikkea organisaatioja itse näkee, niin tämä on tietysti iso muutos siihen sitten, jos sä vaan käytät niitä lautettaisiin käyttöön. Niin se on se syy, minkä takia uskoisin, että se ei ole vielä toiminnassa. Ja tosiaan käyttöönottologit puuttuu tai ei näy. Ja täältäkään kannattaa olla juuri yhteydessä, niin ei näy mitään. Ja sitten täällä on asetuksia. Eli täällä voisit laittaa niin kuin tenantti restriction-asetuksia. Eli pystyykö, kun aikaisemmin se mikä ei ole ollut mahdollista, on, että jos tavallaan sulla on organisaatio, joka käyttää M365-palveluita, niin sä et ole voinut blokata pääsyä joku toisen organisaation tenanttiin. Ja hyökkääjäthän on hyödyntänyt tätä niin kuin todella paljon, eli ne luonut tämmöisiä niin kuin testitenantteja ja sitten tehnyt sinne kalastelu SharePointin päälle vaikka niin kuin kalastelusivustoja ja muita. Mut nyt sä voit blokata, tällä sä voit blokata sen toisen tenantin tosiaan. Ja se on niin kuin merkittävä muutos. Toki Mikkis on muutenkin tehnyt nyt sitä, jos, niin kuin, että nyt ei voi enää, niin kuin, taisi tuoda defaulttina päälle se, että jos mä perustan joku testitenantin, jolla mulla on trial-lisurit ja muuta, niin mä en voi olla yhteydessä sillä tuotantotenantin käyttäjään ja lähestyä Teamsissa, että hei, että on teidän yrityksen toimari ja jostakin syystä tarvitsisi lisää, voisitte käydä ostaa mulle jotain Amazon-vouchereita, niin nyt ei toi enää toimi toi puoli, mutta katsos, tänne on tullut SharePoint Online
Ja näköjään siellä on tulossa muutama private preview, eli Teamsia ja nimenomaan aktiviteettilogit saadaan tälle puolelle. Yes. Mutta täältä tämä portaalipuoli siis näyttää. Saatiin kysyä, jos on jotain kysyttävää. Voisin näyttää vielä, miltä se näyttää se itse. Miltä se näyttää se itse se agenttipääty. Toi. No mä laitan se tuohon toiseen ruutuun. Joo, eli mulla on tässä Windows 365 Enterprise Ilvi Cloud PC, johon mä oon deployannut tämän agentin. Täältä se niin kuin löytyy. Eli mulla näkyy, että mulla on Internet Traffic Profile ja M365 Traffic Profile päällä. Mä en ole myöskään suojannut sitä, että saako tämän disabloitua vai enabloitua. Eli tämä on nyt tässä niin kuin käyttäjälle sallittu sen disablointi myös. Tämä tietenkään ei ehkä normaalisti kannata olla päällä, kun tämä on kovaa ajoa tuotannossa. Välttämättä, mutta täällä on tosiaan tämä näkyy niin kuin suoraan tämä diagnostiikkapuoli, mikä on tietenkin hyvä, kun tätä ottaa käyttöön, että näkee, että miten tämä toimii, mitä niin kuin profiileja tätä on tänne on tullut ja tosiaan täällä voi tehdä niin kuin liikennekaptureja myös ja tosiaan voi nauhoittaa kanssa. Eli sinällään tämä niin kuin homma niin kuin toimii tosi hyvin, jos on testeriä ja muuta. Ja tuolta näkyy just nimenomaan, voi mennä katsoa, että mitä täällä niin kuin on syönyt. Ja tänne tulee sitten tosiaan se Private Access-puolikin tulee vaan tonne noin alle, kun sen ottaa käyttöön. Eli täältä tämä näyttää. Ja kuten sanottu, niin mun mielestä niin oikein hyvä klientti ja saa nähdä, mitä niin se tai niin tulee tietenkin sitten natiivipuoli, niin sitä odottelen, koska ei tarvitse tehdä käyttöönottoa erikseen. Yes, mennään toi pois. Ja sitten mä näytän, voidaan näyttää vähän lisää. Kalvo vielä vähän summaillaan, että mitä ollaan opittu. Noin. Loppuu. Elikkä Microsoft-liikenteen ulkopuolesta vaativat lisenssin, eli Entra Internet Access, Entra Private Access tai Entra Suite. Mobiililaitteella oltava tuo Defender for Endpoint-isuri. Ja tosiaan vain palvelut käyttävät käyttäjät tulee lisenssoida. Eli ei välttämättä kannata, ja siis tosiaan kun näitä lisenssejä on helppo ostella ja muuta, niin ei välttämättä kannata niin tehdä silleen, että ostaa heti kaikille käyttäjille kaikki lisenssit, ja sitten voi sen käyttöönoton, kun se käyttöönotto edistyy, niin sitten aktivoida niitä lisureita. Mutta se Entra Suite on toki tosi houkutteleva, kun siinä on sitten, kun ollaan tavallaan päästy pitkälle, koska siinä tulee se governance-puoli, ja periaatteessa kuitenkin kaikki käyttäjät sitä governancea tarvitsee. Se on aika houkutteleva paketti, siis kun siihen kuuluu tuo Entra Internet Access, Private Access ja the governance, niin se Entra Suite varmaan tulee kasvattamaan
niin kuin varmaan se tullaan myymään hyvin, koska se on niin kuin, tiedän, että sitä governance-puolta ollaan nyt laittu kyllä myös päälle. Ja se on oikein hyvä. Ja tosiaan konnektorit asentuu Windows-palveluille ja periaatteessa jos mietitte, että haluatte, että ne palvelut on käytettäviä teillä, niin kannattaa aina olla tosiaan vähintään kaksi tällaista palvelinta. Ja tietenkin jos teillä on suljettuja verkkoja tai muita, mihin te haluatte niitä pääsyjä ja muita, niin sitten niitä pitää olla useampia, niin kuin aina 2 pareissa. Tietenkin jos teillä ei ole sillä tavalla, niin kuin jos se on palvelu, jolla ei ole korkean käytettävyyden vaatimusta, niin sitten tietenkin yhdelläkin pärjää, mutta sitten kannattaa varautua siihen, että sitten niitä katkoja joskus tulee, kun se yksi palvelin puuttaa ja päivittyy ja niin edelleen, niin tulee katkoja. Tai muuten vaan menee jumiin. Tosiaan turvaa pääsyn M365-sovelluksiin, varmasti myös muihin Microsoftin sovelluksiin, SaaS-sovelluksiin ja sitten yksityistä verkossa oleviin ratkaisuihin. Ja on oikeasti todella niin kuin hyvä ratkaisu. Oikeastaan se on se loppuviesti ja on niin kuin tavallaan sanoisin, että helpoin tapa korvata just se niin kuin verkon rajalla oleva Linux appliance ennen kuin se nyt korkataan. Ja sitten vielä ehkä sanottava siihen, että sekin on niin kuin myös, että koska niitä haavoittuvuuksia niissä laitteissa on, niin se on jo voitu korkata. Nythän oli tämä Fortin yli pari vuoden takainen haava, joka niin kuin paljastui tosiaan pari vuotta myöhemmin, kun tämä uhkatoimija jakoi sitä tietoa sitten, että hei, että me korkattiin pari vuotta sitten nämä muurit, tässä on nyt konfiguraatiot, tässä on niin kuin käyttäjätunnukset, salasanat, mitä me saatiin sieltä muureilta ja muuta, niin ei voi myöskään niin kuin luottaa siihen, että tavallaan on ehkä niin kuin sinällään helpompi ajatella niin kuin tilannekuvaa ja katsoa, että onko meidän nyt niin kuin tiedossa olevaa haavaa meidän päänpurkissa, meidän palomuurissa. Mutta sitten silleen, että mitäs pari vuotta sitten, onko joku hyödyntänyt 0 päivää siihen meidän laitteeseen, niin se meneekin jo aika hankalaksi. Ja onko siellä silloin vuotanut jotain sellaista tietoa, mikä on edelleenkin toimii, millä pääsee sisään organisaatioihin. Kun mennään tuohon niin unknown sektorille, niin aika hankala on niin kuin sitä riskiä ymmärtää ja niin kuin mitikoida muuta kuin sit korvaamalla jollakin ihan toisella ratkaisulla. Ja tosiaan tällä pystytään periaatteessa tekemään siitä teidän mikrot-ympäristöstä sitten, kun Mikki saa sen täysin sen micro-traffic profilin tehtyä, niin sitten saadaan tehtyä siitä sellainen niin kuin sisäverkon ratkaisu. Sitten tavallaan niin kuin se ei olekaan enää yhtäkkiä sitten M365 siellä niin kuin kaikille saatavilla internetissä, niin kuin se aiemmin oli, vaan se on niin kuin eristetty tämän SSC:n taakse. Ja mun mielestä se on, niin kuin oikea suunta, että oma näkemys on se, että niin kuin tavallaan että internet tulisi olla tällaista niin kuin kuluttajajuttuja ja sitten niin kuin jos sulla on yritys, joka tekee niin kuin liiketoimintaa, niin sitten sulla on ehkä ne ei ole niin kuin siellä samassa missä asuu niin kuin kuluttajat ja rikolliset, vaan ellei sinulla ole kuluttajille suunnittuja palveluita, mutta niin kuin muuten tavallaan se sun oma juttu, niin kuin, jos sulla on joku tuotantolaitos tai jotain muuta, niin kyllä se kannattaa niin kuin silleen miettiä, että se saisit sen silleen eristettyä, että se ei ole sillä tavalla ihan siinä samassa internetissä, vaikka se nyt niin kuin silleen oikeasti joutuu olemaankin, mutta tämä mahdollistaa sellaisen niin kuin, ajattelemaan sitä ehkä niin kuin sillä että se ei olekaan enää siellä samassa internetissä ihan samalla tavalla saatavilla. Niin kuin parempi teknologia siihen kuin mitä noi VPN kuitenkin kuuntelee jotain IP aina silleen vain luottaen siihen, että se on niin kuin oikea. Tai niin kuin, että ei oikeastaan luottaa mihinkään, vaan ajatellaan, että toivotaan, että se ei tule mitään kukaan hyödyntämään 0 päivää. Mutta tässä ei tarvitse sitä huolehtia. Mutta tässä oli oikeastaan niin kuin tämä mun sisältö tänään. Näytettiin aika hyvin, saatiin tunti tähän aikaa hukattua. Että laittakaa linkkarista verkostoitumispyytöä, jos koette sen, että haluatte. Ja tosiaan mekin näitä käyttöönottoja tehdään ja muuta, mutta Make ja muutkin tekevät, että Make teknologia, että miettikää, että saitteko tälle vuodelle
saisitko tälle vuodelle tätä edistettyä tosiaan, että kyllä mä voimakkaasti opponoin sen puolesta, että kaikki tätä niin kuin tavallaan miettisi sitä sen legacy-ratkaisun korvaamista tällä. Kiitoksia. Tuleeko kellään mitään kyssäreitä? Joo, kiitoksia erittäin paljon. Voidaan tehdä sillä, että jos mä keskeytän tuon tallennuksen, niin sitten voi kysyä siten, ettei se tule se jälkipolvien seurattavaksi, niin kokeillaan sitten uudestaan.